sitten seuraava varsa, jolla myös on sukutaulu kunnossa. Aleksandra ja Niko Ahlqvistin kasvattama omistama, Hannoveriin rekisteröitävä 19.5. syntynyt orivarsa Zanzibar. Szechuan's Donnerhall Gribaldi löytyy sieltä sukutaulusta. Jos mustasta varsasta tykkää, niin väittäisin, että nyt kannattaa tehdä tarjous. Jalovarsa, jolla on hyvän muotoinen kaula. Ja myös täällä laustaan, että no, sehän on ihan ryhdikäs, ja sitähän hän on, Zanzibar. Zanzibar A, jos ollaan ihan tarkkoja. Szechuan's Donnerhall Gribaldi. Kivan tyyppinen, elegantti, korrekti, kaunis varsa todetaan ja päästetään sitten varsa liikkeelle. Zanzibar A. Tahdikasta, kevyttä, matkaa voittavaa ravia esittää meille tämä varsa. Ja ravissa on hyvä rytmi. Keveys tulikin jo mainittua. Ja vielä kun varsa tuosta vähän rentoutuu, niin silloin käynti on varsinkin irtonaista. Näin siis meille esiintyi Zanzibar A.